Tuomas Tuokkola. Hänet muistetaan parhaiten KK:n sekä Ilveksen päävalmentajana. Tulevalla kaudella Tumppi liittyy Tapolan valmennusryhmään. Mutta mistä kaikki alkoi? No ei kyllä varmaan kauhean vanha ole silloin ollut. Ehkä 2-3 vuoden ikäinen, kun sai ensimmäiset luistimet ja alavuuden aseman kaukalolla. Nyt kun oikein niin kuin muistelee, niin mä olin niin kuin nuorempi F-junnu, niin silloin perustettiin alavuudelle F-junnujen joukkue eka kerran. Olisiko meillä ollut reilu kymmenkunta pelaajaa siinä ja sitä kautta, ja Luonnonjäällä tokikin pelattiin, ettei 80-luvun alussa, niin Pohjanmaalla oli yksi jäähalli Vaasas, yksi tekojää Kokkolas, että siinä oli niinku jäät, mitä oli siinä kohtaa ja ne juniori-ikäluokat tultiin APV sitten FE ja D, ja toki pelasin siinä jo varmasti. Ei nyt tarkkaan muista, mutta niin vanhempienkin mukana sitten aina välillä. Ja siinä niin kuin lähtö. Tumpin juniorivuosien aikaan olosuhteet olivat erilaiset kuin nykypäivänä. No, oli se varmaan. Kyllä sitä niin kuin täysillä pelattiin. Ja toki ne olosuhteet ja muut, kausi oli tosi lyhyt. Toki jos mä nyt heittäisin ulkomuistista, niin kyllä marraskuussa oli ulkojäät. Loppukuusta joulukuussa alkoi sarjat ja se sarjat pelattiin maaliskuuhun, että 4 kuukautta oli niin kuin se aika, ja sitä jään tulemista odotettiin kuin kuuta nousevaa. Toki harjoitusmäärät ei ollut niin isot, mutta kyllä siellä jäällä oltiin paljon siihen aikaan. Mutta kyllä peli pelattiin, kyllä mä sen muistan, että kyllä peliä odotettiin, ja siinä oli vielä se lisävivahde, että sitten katsottiin taivaalle koko ajan, että mitä sieltä tulee, minkälainen keli voi, että päästäänkö hyvälle jäälle vai huonolle jäälle, mutta kyllä sitä peliä odotettiin. Siis kyllä mä muistan sen lapsuuden ja sen, tietysti silloin tekemisen 20-luvun alkua, kun puhutaan, niin tekemisen määrä oli kumminkin suhteellisen pieni, että mitä niin kuin ärsykkeitä tai vaihtoehtoja oli, mutta kyllä mulla oli se into kesällä jalkapalloon ja talvella jääkiekkoon, niin kyllä se aika meni siellä kentällä sitten ja siellä keksittiin erilaisia juttuja, oltiin erilaisia kisoja ja toki täytyy niin kuin sanoa, että kentä pidettiin silloin hyvässä kunnossa, että ne putsattiin päivittäin, ne jäädytettiin päivittäin, että siellä oli kiva käydäkin. No polku oli semmoinen, että C-junnun ikäisenä pelattiin sitä Luonnonjääsarjaa Pohjanmaalla ja C-junnun ikäisenä niin pelasin vuoden Seinäjoella ylialueellista sarjaa SK:ssa, ja siitä isälle iso kiitos, että kuskas sitten 3 sisarusta, mulla pienempää sisarusta, niin silti kuskas mut vielä sinne Seinäjoelle vuoden päivät siinä, ja pelasin Seinäjoella siinä sitten vähän kovemmassa joukkueessa sarjassa ja sitten Ei sielläkään se touhu ollut kumminkaan sen parempaa, niin sit eikä se ollut mahdollistakaan se kulkeminen. Niin sitten pelasin 18-17-vuotiaaksi asti siinä APV:ssä ja sitten 18-vuotiaana tuli niinku semmoinen, että nyt tämä pihalla pelaaminen riittää. Ja sitten pääsin SK:n kakkosdivisioonan joukkueeseen. Se oli vielä vanha hyvä kakkosdivisioona silloin, että nykyinen Suomisarja, niin sitten kuljin siellä 2 vuotta pelaamassa. Ja oikeastaan siihen se sitten opiskelin Kuortanalan liikunnanohjaajaksi ja sitten SK:kko meni nurin siinä kohtaa, sieltä loppui niin kuin toiminta, ja Kuortanalla oltiin koulussa, niin meitä 3 pelaajaa lähti sitten Kiehaan pelaamaan Ähtäriin. Ne nousi taas, niin kuin, silloin tuli sarjauudistukset, nousi kakkosdivisioon ja Kuortanalla opiskeltiin, ja silloin mulla meni ensimmäisen kerran polvi ja siihen se sitten oikeastaan jäikin. Et seuraavana vuonna pelasin vielä muutama peli. Eli APV:ssä, ja sitten meni polvi uudestaan ja silloin jo valmensin sitä APV-joukkuetta. Ja sillä tiellä ollaan oltu tästä vuodesta 1997, että 23 vuotta tässä on valmennettu. Ajatus valmentamisesta syntyi koulutuksen aikana. No se tuli sen koulutuksen myötä ja ei se missään nimessä ollut niinku semmoinen, niinku, että nyt musta tulee liikavalmentaja, että kyllä se sitten tapahtui niin kuin paljon myöhemmin, että se lähti, se liikunnanohjaajan koulutus oli siinä alla, ja totta kai alavutelaisena oli rakkaus siihen alavutelaiseen jääkiekkoon ja tekemiseen ja sitten sattuneesta syystä niin tekijöitä ei paljon ole ja tulin siihen kakkosdivisioonan joukkueeseen tai kolmosdivisioonan joukkueeseen itse asiassa valmentajaksi, ja sitten sarjauudistusten myötä noustiin kakkosdivisioonaan, ja siinä oli se oma innostus sen liikunnan kautta, oman pelaamisen kautta, niin oli siihen, että asioita voi tehdä toisiin, ja sitten sit tota,
kävin jo siinä kohtaa valmentajakoulutuksia ja tykkäsin siitä. Ja isoin askel oli varmasti se, että mä olin niin kaksi vuotta sitten armeijan jälkeen niin alavuudella valmisesta kakkostyvisen joukkuetta ja töissä. Ja sitten oli fiilis, että nyt on käytävä kouluja vielä. Ja pääsin Jyväskylän ammattikorkeakouluun sosionomiksi opiskelemaan. Niin sitä kautta sitten tuli käytyä kaksi koulua. Ja totta kai sattumankin korjaa aina satoa, niin sitten mulla kävi tuuri sen oman valmentajataustan, pelaajataustan kautta, niin mä pääsin Jypin P:hen heti kakkosvalmentajaksi. Kaukorannan Pasi oli silloin siinä päävalmentajana ja se oli loistava opinpaikka. Ja itse asiassa Aas oli Tapparankin entinen valmentaja Mattilan Petri niin päävalmentajana ja niiden kanssa tehtiin aika paljon yhteistyötä ja siitä sitten oikeastaan lähti niin kuin mun niin kuin valmentajuus käyntiin. 2000-luvun alussa opiskelut veivät Tumpin Jyväskylään ja Jypin P-junioreiden valmentajaksi. Vielä tässä vaiheessa jääkiekkovalmentajan ammatti ei ollut päällimmäisenä mielessä. No ei vielä siinä kohtaakaan, siis ei missään nimessä. Että kyllä se idea oli siellä Jyväskylässä se, että käydään koulu ja saadaan ammattitutkinto kunnolla käteen. Ja sitten toki oli se, että sitten jääkiekosta tykkäsi, valmentamisesta tykkäsi ja se oli niin kuin hypännyt sen portaan taas eteenpäin, niin oli niin kuin se, että olisiko tässä mahdollisesti jopa ammatti. Mutta kyllä se koulu oli niin kuin se ykkösjuttu ja toki tosissaan tehtiin se valmennustyökin siinä. Ja siinähän oli ihan mahtavat ikäluokat, kenen kanssa. Siinä oli hyvät tyypit, kenen kanssa sai tehdä sitä, oppi mielettömästi sitä työstä ja tekemisestä. Ja siinä oli hyvä kulttuuri Jyväskylässä luotu, että mitä on se harjoittelu. Ja siinä oli hyviä pelaajia. Et siinä niin kuin osui kaikkia. Me oltiin mitaleilla käytännössä joka vuosi näiden ikäluokkien kanssa. Ja siinä oli Pete ja Pasi ja Myllylän Mikko itse asiassa, niin siinä oli niin kuin semmoinen iso porukka, joka oli tehnyt kovan työn siellä näiden ikäluokkien kanssa. Ja totta kai sitten se innostus siitä kasvoi ja kasvoi koko ajan. Ja sitten mä olin muutaman vuoden siinä kakkoscoachina ja sitten tuli mahdollisuus hypätä P:hen päävalmentajaksi. Tänä päivänä P:n mä valmistuin sosionomiksi ja P-valmentajat on tänä päivänä ammattivalmentajia, niin ei todellakaan silloin oltu. Sitten olin päiväkodissa lastentarhaopettajana ja illat valmensin Jypin P:tä. Sitten sattuma korjasi sillä lailla satoa, että toki se tehtiin jo aika täyspäiväisesti ja intohimolla siinä kohtaa, niin sitten A:han vapautui paikka ja siitä sitten mut valittiin siihen A:n päävalmentajaksi. Nyt voisi sanoa, että sillä tiellä ollaan ja silloin kun oli se A-päävalmentaja, eli en tehnyt muuta kuin jääkiekkovalmennusta 2005-2006, niin silloin rupesi niin kuin tulemaan semmoinen fiilis, että okei, että kai tässä voisi katsoa, että mihinkä nämä rahkeet riittää. Jyväskylässä vietettyjen vuosien jälkeen aukesi paikka liigavalmentajana. Tällä kertaa on suunnaksi Kuopio ja Kalpa. No sama sattuma korjaa satoa siinäkin, että voitettiin mestaruus A:n kanssa siinä ensimmäisellä vuodella ja meillä oli kokenut hyvä ryhmä siinä ja sitten sen vuoden jälkeen niin tutustuttiin Virran Pekan kanssa ja sitten oltiin samalla ammattivalmentajatutkinnolla ja Pekan ammattivalmentajatutkinto loppui kesken kun se hyppäsi siitä liigajoukkueen päävalmentajaksi, niin ei enää pystynyt sitten Vierumäelle ajelemaan ja sitten Pekka kysyi jouluna, että mikä on tilanne, että huvittaisiko lähteä tänne Kuopioon ja liikaa. Se oli sinänsä, että mulla oli Jypin kanssa sopimusta ja just oli poika syntynyt, että se oli kuukauden vanha. Poika oli siinä kohtaa ja vaimo opiskeli liikunnanopettajaksi Jyväskylässä, mutta oli niin kuin loppumetreillä. Ja kyllä siinä ilta vietettiin sitten kotona, kun se Pekka oli soittanut, että mitäs tässä nyt tehdään. Ja Kuopiossa oli käyty tasan tarkkaan peleissä eikä mitään muuta. Ja sitten todettiin, että nyt katsotaan sitten, että miltä maistuu ja mikä on tilanne ja kahden vuoden sopimus sinne Kuopioon. Ja siinä kävi sitten niin kuin kävi. Täällä ollaan nyt. Siirtyminen liigajoukkojen valmentajaksi oli jännittävää aikaa. Ja kuten Tumppi itse asiaan ilmaisee, pohjalainen Savos. No joo, silloin oli 30 mittaris, että justiin se, mistä lähdettiin Jalauden poika ja vajaa 10 vuotta ja sitten ollaankin Kalpa Kuopiossa ja liigahallissa, pohjalainen Savos ja
Ja olihan siinä tapahtunut aika paljon, mutta kyllä mun periaate on ollut aina se, että niinku työn tehdään ja se työ, mikä lähdetään, niin tehdään kunnolla. Kyllähän ne niinku jännittäviä hetkiä, ja et jos ajattelee niinku sitä ajatusta, mikä se tänä päivänä ja noita kilometrejä, mitä on mennyt. Mutta olihan se hieno fiilis, ja toki täytyy muistaa, että Kalpa oli silloin SM-liigan viimeinen, ja meillä oli tosi nuori joukkue ja niinku pienet valmennusryhmät, millä se tehtiin. Ja siitähän tuli aika hieno tarina sitten kaiken kaikkiaan, että koko se kuopiolaisen jääkiekkokoulun kehittäminen ja Virran-Pekan merkitys on siinä ihan valtava. Että käytännössä me kahdestaan Peksin kanssa valmennettiin. Maalivahtivalmentaja oli kaksi viikkoa kuukaudessa meillä ja 2 viikkoa Tim Ross. Se oli niin kuin äärettömän pienellä, tiiviillä ryhmällä, mutta silloinkin meillä oli hyviä nuoria pelaajia. Ja toki saatiin tehtyäkin, että ajatellaan Tuomas Kiiskinen, Janne Jalasvaara, Ville Varakas. Teemu Hartikainen tuli siihen sitten, että siellä oli niinku sitä kasvu hyviä pelaajia. Ja sittenhän aikamoinen buumikin paukahti siihen vielä sitten Kuopioon, että se muutos oli niinku ihan hurja budjetillisesti kuin menestyksellisestikin. Ja toki hieno niinku päätös oli silleen, että sitten kumminkin muutaman vuoden aikana niin sitten yhtäkkiä noustiin pronssille ja välieriin liikas, niin ne oli mahtavia hetkiä, mahtavia kokemuksia. Kuopiosta matka jatkui Suomen jääkiekon pääkaupunkiin, naapuriseuraan, Ilvekseen. No joo, se oli... Silloin ei ollut töitä. Et sehän oli niinku se juttu. Ja nyt kun siihen liigavalmentajan kelkkaan oli lähtenyt ja sitten oli, se oli kumminkin loppunut sitten kesken se projekti, niin kyllähän se fiilis oli niinku siinä kohtaa aika vahva ja syvä, että mä haluan valmentaa. Ja silloin kun sä oot Kuopios, niin... tarkoittaa sitä, että etäisyydet on aika pitkät. Niin kuin joka tapauksessa, jos sä haluat valmentaa, niin silloin se tarkoitti perheellekin sitä, että joku muutos tässä pitää olla. Ilves oli sitten se mihinkä se nappasi ja kiinni. Sopimus tehtiin joulukuussa ja sitten ennenaikaisesti tammikuussa hyppäsi ruoriin. Ja totta kai niin kohtalo iva ja sattumaa, niin totta kai ensimmäinen peli, minkä oli Ilveksen aitios, niin oli Tapparaa vastaan ja paikallispeli 3-0 muistaakseni hävittiin. Tampereella Tumppi pääsi kokemaan ainutlaatuiset Tappara-Ilves paikallisottelut. No joo, meidän asemahan oli aika huono siinä kohtaa, että oltiin viimeisenä sarjassa ja käytännössä tammikuun puolen välillä, kun mä tulin, niin tarkoitti, että karsinnoja, tai se oli niin varma, että karsinnoissa ollaan ja silloin pelattiin viimeiset karsinnat vielä niin mutta kyllä se mökki taisi silloinkin melko täys olla ja hyvin me niin kuin pantiin hanttiin ja kampoihin siinä pelissä. Onhan ne hienoja pelejä niin kuin parhaimmillaan, että ei, jos ajattelee siihen Kalpa-ajan, kun oltiin ja oltiin niin kärkikahinoissa mukana, Jyppi oli yhtä aikaa, niin kyllä siinä sama oli Jypin ja Kalpan välillä, mutta toki tässä kaupungissa nyt on, no nyt tällä hetkellä voi sanoa ainutlaatuna, että Helsingissä en ole kokenut IFK ja Jokereiden aikaa. En ole kumpaakaan valmentanut, että miltä se tuntuu olla siellä sisällä, mutta onhan tämä varsinkin nyt viime vuosina niin ollut mahtavaa katsottavaa tästä ulkopuolelta, että tämä kaupunki hengittää jääkiekkoa. Päävalmentajana paineet ovat aina läsnä. Tumpin mukaan näitä ei voi oppia, ne pitää kokea. Paljon. Eikä sitä, mä en pysty kertoa sitä, että se pitää kokea. Että olihan mä itsekin ollut kolme vuotta AS-päävalmentajana, jos ajatellaan 3 vuotta liigasapuvalmentajana, PS-päävalmentajana, että niinku kilometrejä oli hurjasti jo valmentajana. Toki vaikka nuori olinkin 34-vuotias siinä kohtaa, kun hyppäsin päävalmentajan ruutuun ensimmäistä kertaa, mutta et sä koe niitä asioita, et sä tiedä niitä asioita ennen kuin sä oot ne elänyt läpi ja ennen kuin sä opit elämään niiden kanssa. Ja nythän mulla on uusi prosessi, että sen 10 vuoden päävalmentajuuden jälkeen niin mä hyppään nyt sitten taas apuvalmentajaksi ja se työnkuva on erilainen. Toki haluan tässä niinku käyttää sitten taas sitä kokemusta, niin mikä itselle on kertynyt, niin Jussi avuksi, että se tiimi toimii ja ymmärretään toisiamme ja ymmärretään niin kuin se päävalmentajan vastuu, että mikä sillä on ja pystyy olla siinä tukena. Kun Kouvolassa työt päättyivät, tuli yhteydenotto Tapparasta.
No Jupe otti yhteyttä, että siitä pitää olla positiivinen ja on kiitollinen siitä. Jupe otti yhteyttä siinä kohtaa, kun tuli julkisuuteen ilmoitus ja että en jatka Kouvolassa sitten sen kauden jälkeen. Ja se päätös oli sinänsä itselle selvää, että mä kuljin 1,5 vuotta Kuopiosta Tampereelle ja sitten taas niin mä kuljin tuolta Tampereelta Kouvolaan niin reilun 2,5 vuotta melkein. Niin kyllä sen edellisen talven aikana jo tuli se fiilis, että hitto soiko, että nyt lapset rupeaa kasvaa niin isoiksi ja mä oon tien päällä koko ajan, että nyt on aika niin kuin, mä halusin päästä Tampereelle takaisin, että se oli niin kuin se ykkösprioriteetti ja no sehän loppunut vielä kesken sitten se Kouvolan keikka, mutta silloin syksyllä niin Jussi soitti ja kysyi, että tai laittoi viestiä, että ensimmäinen kysymys oli, että pystytkö kuvittelemaan toista apuvalmentajana, kakkosvalmentajana, ja vastasin siihen, että pystyn, että kiinnostaa, että mä haluan Tampereelle ja se on niin kuin mun ykkösprioriteetti tällä hetkellä elämässä. Ja sitten soiteltiin siinä syksyn aikana vielä sitten ja missä päin maailmaa Jussi siinä kohtaa olikaan, Venäjällä ja Kiinassa, ja sitten sitä kuvio puitiin ja sitten viime keväänä se meni sitten maaliin. Ja itse asiassa ollut ihan mahtava vuosi, koska ollaan pystytty tutustumaan toisiin ja pelaajiin ja organisaatioon ja ympäristöön uudestaan. Tapparan identiteetistä sekä kulttuurista on monella vahvat ennakkokäsitykset. Kuinka nämä ennakkokäsitykset vahvistuivat, kun Tumppi pääsi ensimmäistä kertaa tutustumaan organisaation lähempää? No on se varmaan muuttunut, mutta kyllä se ensimmäinen, että vaikka tuolla palkanmaksaja oli KK tuossa aika kauan, niin kyllä silti se ensimmäinen tunne oli, että kyllä se Ilveksen logo aika vahvasti tuossa ottaisi niin kuin oli, kun tänne tuli. Mutta se mikä niin kuin tulee Tapparasta, mikä mielikuva oli ja mikä on niin kuin vahvistunut, niin semmoisen tekemisen laadun ja sen oman niin kuin, miten se nyt sanoskaan, mutta et niin kuin ylpeys siitä omasta tekemisestä ja halu tehdä asioita hyvin niin toimistolla kun varsinkin nyt kun on katsonut sitä sen joukkueen ulkokehältä ihan totaalisesti, niin semmoinen niin kuin halu tehdä asioita hyvin, halu huomioida monipuolisesti, että mikä tähän vaikuttaa, niin se talouspuoli kuin se urheilupuoli ja miten asiat hoidetaan jämptisti. Ja halu kehittyä, siis semmoinen, mikä kuva mulla on ollutkin, mutta niin kuin halu kehittyä niin kuin huokuu tällä hetkellä tästä ympäristöstä. Ja se on hieno asia, koska ei ole itsestäänselvyys, että Tappara on ollut näin, no viime kausi nyt loppu mitenkään loppu, mutta ei ole itsestäänselvyys, että oot koko ajan siellä ylhäällä. Ja sen tiedostaminen, että se vaatii joka päivä sen työn ja enemmän niin kuin panostuksia, onnistumisia, että siellä pysyy. Voiko menestyneeseen kärkiseuran siirtyminen aiheuttaa liian kovia paineita nuorille sekä myös kokeneemmille pelaajille? Ihan varmasti, juu. Siis totta kai, että et odotusarvohan on varmasti joka puolella koko ajan, että Tappara menestyy. Ja kumminkin budjetit on sitä luokkaa, että niin kuin taloudellisesti on mahdollista rakentaa hyvät joukkueet tällä hetkellä. Ja sehän ei onnistu, sehän ei olisi mahdollista, ellei se urheilupuoli olisi ollut kunnossa ja se markkinointi- ja toimistopuoli olisi kunnossa. Et niin kuin se jämäkkä johtajuus, mikä tästä organisaatiosta huokuu ja ihmisten ammattitaito, niin se on korkea. Ja tämä ei ole edes perseen nuolemista, vaan mä oon käynyt jo monta keskustelua, esimerkiksi mä ajattelen niin kuin Penttiä, Heikkiä ja Mikkiä siinä kohtaa, niin asioita, mitä on ollut hieno kuulla, että mihinkä tämä organisaatio nojaa ja mitä tässä tehdään, ja ne on aika tärkeitä arvoja. Uuteen pestiin siirtymistä helpottaa paljon se, että Tumppi pääsi koko viime kauden seuraamaan organisaation toimintaa lähempää. No on. Siis tämähän on ihan ainutlaatuinen tilaisuus, että ei mekään Jussin kanssa olla muuta kuin vastustajan valmentajina tunnettu toisemme. Ja toki tuossa samassa hallissa aika monta vuotta oltu kimpas töissä ja ollut, niin kuin jutuis oltu, mutta eihän me ole töitä tehty yhdessä. Ja nyt meillä on ollut aikaa jutella ja tutustua toisiimme ja tutustua pelaajiin ja nähdä, että mitä tässä niin kuin halutaan tehdä ja miten toinen toimii. Toki eihän me sitä vielä tiedetä ennen kuin me ollaan siellä konkreettisesti siellä jäällä oltu yhtä aikaa. Me ollaan koettu ne pelien hetket kimpas. Mutta se, että
Et kyllähän tämä tilaisuus meidän on käytettävä hyväksi, koska me ollaan vuosi saatu tässä tehdä kimpastöitä ennen kuin me hypätään siihen aitioon, niin en mä usko, että siellä mitään älyttömiä yllätyksiä tulee. Entä pelilliset asiat? Minkälaista jääkiekkoa Tappara pelaa tulevalla kaudella? No se nähdään sitten, kun pelit alkaa, ja kyllähän tämä menee niin, että Jussin tehtävä on kumminkin kertoa meille, että mikä se peli tulee olemaan. Ja sitten niinku muut sitten miksataan sitä, että mikä se miksaantuukaan siitä. Ja Jussi tuo sinne omat mausteensa ja mun on opittava ne Jussin mausteet. Ja sitten kun mä oon oppinut ne Jussin mausteet riittävästi, niin sitten me voidaan katsoa sitä kokonaisuutta siihen. Mutta toki mä nyt haluan oman mausteeni siihen varmasti sitten tuoda. Ja kyllähän mä oon niinku, haluan kehittää pelaajia, luoda pelaajille noususuhdannetta ja urallaan eteenpäin, ja silloin se tarkoittaa tuoda rohkeutta siihen pelaamiseen niin kuin yksilön tasolla. Toki se joukkueen arvomaailma ja peli on kunnioitettava, mutta niin kuin lähtökohtaisesti mä näen, että jonkun on oltava pomo, ja se pomo on Jussi, ja meidän on tehtävä on tehdä sitten taas hyvässä yhteistyössä sitä niin kuin kehitystyötä ja yhteistyötä sen pelin suhteen, ja toki tuotava sitten ne omat ajatukset ja näkemykset esille. Entä minkälainen joukkue Tapparalla on koossa tulevalle kaudelle? No mun mielestä meillä rupeaa olemaan hyvä koheesio siinä, että jos me ajatellaan, niin että sieltä löytyy kokemusta, elämän kokemusta ja pelikokemusta paljon, mitä hyvä joukkue ehdottomasti tarvii. Sitten sieltä löytyy sellaista nuoruuden raikkautta, että tuossa rupeaa olemaan nuoremmat pelaajat sellaisia, että mäkin olen haistellut oikein kertaa liikaa, kun ne on syntynyt. Että niin kuin tässä no vähän rupeaa tukkakin jo harmaantumaan, että niin kuin, ja sitten siihen löytyy sitten niitä pelaajia, jotka on niin kuin seuraa omia kasvattajia, hyvä suunta urallaan ja niin kuin väli-ikäisiä, puhutaan 25-26, niin mun mielestä meillä on hyvä niin kuin paketti tällä hetkellä. Toki Vittasmäen jättämä aukko tällä hetkellä puolustukseen herättää kysymysmerkkejä ehkä vähäsen, mutta jos me ajatellaan varsinkin meidän maalivahdit, hyökkäys, ja sitten niin kuin nuoret puolustajat, niin mun mielestä meillä on hyvä niin kuin semmoinen ikäjakauma ja kokemusjakauma tällä hetkellä. Ja sitten nimenomaan se, että kaikki haluaa mennä uralla eteenpäin, niin se on niin kuin se iso asia, että mitä työstetään. Ja silloin mitä paremmin me onnistutaan valmennuksessa työssä ja pelaaja kehittyy, niin sitä paremminhan meillä on mahdollisuus myös sitten pärjätä. Ja se on niin kuin iso, ja toivottavasti nyt tuosta omat nuoret pelaajat ottaa isoja askeleita eteenpäin, jolloin sitten niin kuin se junioripolkuhan tekee äärettömän hyvää työtä tällä hetkellä, niin sitten se hyppää siitä sitten isompaa arvoa vielä. Tapparaan siirtyy paljon nuoria pelaajia toisista seuroista. Miten nuoret pelaajat ovat omaksuneet Tapparan arvot sekä kulttuurin? No kyllä ne hommia tekee. Joo, ei siitä ole ongelmaa. Eikä sillä lailla, että jos mä ajatellaan nyt vaikka toi Kinnusen Santtu, joka tuli tuota Lahdesta, niin kyllä se vähän katsoi noita oranssia housuja ensimmäisen kerran. Että kyllä siitä vedät vaan jalkaa, että kyllä se niin kuin siihen tottuu. Kaikki, jotka on nyt tullut, ne tekee hyvin hommia ja ei ole kyllä mitään valittamista. Mutta siinä on paljon nuoria pelaajia. Jos mä ajatellaan Kinnunen tällä hetkellä, Puhakka ulkopuolelta tulleita pelaajia tuohon, niin toivotaan, että pojat ottaa haasteen vastaan ja ottaa niitä steppejä urallaan. Ja sitten samaten, jos ajatellaan niin kuin omia nuoria pelaajia, Utune, Rauhala, niin vaan, että se urapolku jatkaa kehittymistä. Päävalmentaja Tapola sanoi aiemmin haastattelussaan, että Tumppi odottaa niin innolla kautta, ettei meinaa housuissaan pysyä. Miten vastaa Tumppi tähän? No sanotaanko nyt, että kun eihän me tälle tilanteelle kukaan voida mitään. Ja silloin meidän on hoidettava oma ruutumme tässä, eli mentävä sen mukaan, mikä säännökset on, ja odotettava, että tähän lääkeen juttu löytyy. Niin tässä on, niin kun, tää on hyvää harjoitusta itsellekin oppia elämää hetkessä. Et nyt me mennään näillä säännöksillä ja näillä ohjeilla ja äärettömän pienellä sosiaalisella ryhmittymällä, mutta en mä kyllä kiistä, että Jussi siinä on niin oikeasti ihan helkatin kiva on ollut niin työnsarjassa kiinni ja arjes pelaajien kanssa ja toki muutama hassun pelaajan kanssa, mutta kiva on ollut, ja sen mun mielestä pitää työssä olla lähtökohtakin, että on kivaa ja nauttii siitä, mitä tekee. Mutta mä voin kyllä heittää pallon takaisin, että on tää toinenkin valmennuksen arkeen palannut mies aika innoissaan.